Ohessa näette kuvan, jossa roomalaiset legionalaiset kantavat menoraa, juutalaisten seitsemänhaaraista kynttilää. Tuo kuvan kynttilä, se oli ryöstetty Jerusalemin toisesta temppelistä, jonka roomalaiset tuhosivat vuonna 70 ajanlaskun alun jälkeen. Tämä Tiituksen riemukaari, sen pystytti keisari Domitianus vuonna 81, hiukan ennen kuolleen veljensä Tiituksen kunniaksi, joka oli ollut sotimassa Juudean alueella Domitianuksen ja Tiituksen isän keisariksi nousseen Vespasianuksen johdolla. Roomalaisten ja juutalaisten välit olivat moneltakin osin olleet hankalia. Tässä esityksessä käyn läpi tätä tilannetta, millainen oli juutalaisten asema Rooman valtakunnassa ja minkälaisia kehityskulkuja siihen liittyi. Mutta vilkaistaanpa aikaisemmin hiukan tätä varhaisempaa historiaa pysyen kuitenkin antiikin kontekstissa ja hiukan sitä edeltävässä ajassa. En käsittele tällä videolla juutalaisuuden varhaishistoriaa, mutta siitä on kuitenkin syytä todeta muutamia seikkoja. Ensimmäinen maininta Israelista, tai mitä ilmeisemmin Israelista, on 1200-luvulta ennen ajanlaskun alkua egyptiläisissä lähteissä. Tässä ei kuitenkaan kyse ole Israelin valtiosta. 900-luvulla ennen ajanlaskun alkua puolestaan syntyy ensimmäinen juutalainen valtakunta. 900-800-luvulla nämä varhaishistorian seikat ovat hämärän peitossa. Juutalaisissa uskonnollisissa teksteissä kuitenkin historia ulotetaan vuosisatoja kauemmaksi. Juutalaiset mitä ilmeisemmin polveutuvat yhteisistä esi-isistä kanaanilaisten kanssa eli foinikialaisten kanssa. Mitä ilmeisimmin myöskin tämä foinikialaisten ja juutalaisten, raamatun kanaanilaisten siis, erilleen kehittyminen kytkeytyy nimenomaan siihen, että tulevien juutalaisten keskuudessa alkaa uskonnollinen kehitys kohti monoteistisempaa uskontoa, joka kuitenkin sellaisena selkeän monoteistisena kehittyy sitten vuosisatoja myöhemmin. Mutta mikä on olennaista niin juutalaisten kuin juutalaisuudenkin historiassa, että tämä heidän alueensa ydinalue sijaitsee Lähi-idän sellaisella seudulla, jossa nämä vanhat suurvallat ovat törmänneet. Tämä alue on haavoittuva niin mereltä katsoen kuin Egyptistä katsoen kuin sitten tuolta Lähi-idän syvemmiltä alueilta. Tämä on alue, jossa suurvaltojen intressit ja historia ovat kohdanneet lukuisia kertoja. Niinpä nämä varhaiset juutalaisvaltiot kehittyvätkin tilanteessa, jossa niitä selvästi vahvempia suurvaltojen läsnäolo on oikeastaan annettuna oleva perustekijä. Tässä näemme assyrialaisen imperiumin rajoja. Tämä Assyria ja sitä seuranneen Babylonian valtakunnan levittäytyminen, ne ovat aikoja, jolloin itsenäisten juutalaisvaltioiden historia katkeaa. Tällä kartalla puolestaan näemme sitten tilanteen hiukan myöhemmin, noin vuonna 600 ajanlaskun alkua ennen. Silloin tämä uusi babylonialainen valtakunta, se on levittäytynyt tuonne Välimeren rannikoille saakka. Tämä valtakunta, joka tunnetuin hallitsija oli Saddam Husseinin ihailema Nebukadnessar, tämä on se valtakunta, joka lähettää nämä juutalaiset Babylonin vankeuteen. Mutta tässä myös näemme sen, että idässä on tapahtunut jotain. Siihen aiempaan karttaan nähen tämä assyrialaisten valtakunta on romahtanut. Lännempänä on tosiaan noussut Babylonia jälleen voimatekijäksi, mutta idempänä on Median valtakunta, tulevan Persian valtakunnan edeltäjä. Assyrialaisten hirmuvaltahan oli herättänyt laajaa vastarintaa ja loppujen lopuksi se romahti. Lännessä romahtava Assyrian tilalle nousi Babylonian valtakunta, idässä puolestaan medialaiset. Medialaiset idässä joutuivat puolestaan persialaisten syrjäyttämäksi ja itäisen suurvallan johtavaksi etniseksi ryhmäksi nousivat persialaiset, jotka ovat indoeurooppalainen kansa, sen indoiranilaista haaraa edustava, itsekin Lähi-idän mittapuulla verrattain tuoreita
tulijoita, mutta tämä Persian valtakunta levittäytyy todella laajalle alueelle. Kyros Suuri perustaa suurvallan ja tässä sitten hiukan hänen jälkeensä vuoden 500 tietämillä tämä valtakunta saavuttaa suurimman laajuutensa. Persialaiset ovat ryhmä ja heidän hallitsijoista erityisesti Kyros Suuri sellainen, että juutalainen historiankirjoitus kohtelee heitä hyvin. Ja miksi ei kohtelisikaan? Nimittäin Kyros Suuri, hänhän valloitetuilla alueilla turvasi uskonnon vapauden, mutta myöskin lopetti tämän juutalaisten Babylonian vankeuden. Itse asiassa Kyros Suuri on juutalaisissa teksteissä ei-juutalainen henkilö, joka kuvataan Messiaaksi. Erittäin poikkeuksellinen, siis Messias tarkoittaa tällaista Jumalan voideltua. Persialaisten tuella myöskin rakennetaan hävitetty Jerusalemin temppeli, joka oli juutalaisen uskonnollisuuden tärkein keskus. Juutalaiset palaavat Babylonin vankeudesta, mutta mitä ilmeisemmin juutalaisväestöä myös sinne itään jää. Tämä persialaisvallan aika on myöskin aikakausi, jolloin tämä juutalainen monoteismi vahvistuu. Siihen osaltaan ehkä vaikuttaa myöskin tämä Persian valtakunnan uskonnollinen traditio, zarathustralaisuus, monoteistinen tai dualistinen, miten haluamme sitä kutsua, uskonto. Jotkut sanovat sitä jopa maailman vanhimmaksi monoteistiseksi uskonnoksi, vaikka se kenties onkin hiukan liioittelua, niin tämä zarathustralaisuus kenties vaikuttaa juutalaisuuden kehitykseen myöskin. Zarathustralaisuus varsinaisesti kuitenkin järjestäytyneenä uskontona kehittyy myöhemmin, mutta zarathustralaisuus on siis tämä uskonto, joka on myöhemmille traditioille on jättänyt vaikutteina viimeisen tuomion, enkelit, ajatuksen paratiisista, siis sana paratiisihan on muinaispersian paradise-sanasta tuleva, joka tarkoittaa tällaista aidattua puutarhaa ja niin edelleen. Islamiuskossa esimerkiksi näkyy tämä puhdistautuminen ennen rukoilua ja niin edelleen. Zarathustralaisuus vaikuttaa siis voimakkaasti näihin Lähi-idän muihin uskontoihin ja tässä persialaisessa kulttuuripiirissä sitten juutalaisuus alkaa asettumaan sellaisille uomille kuin millä se sitten jatkaakin lähelle nykyaikaa tai nykyaikaan saakkakin oikeastaan. Eli alkaa kehittymään tämmöinen etnisuskonnollinen kokonaisuus, jossa juutalaisuus on kielen ja etnisyyden ohella myöskin sisältää uskonnollisen aspektin. Tällaista kehitystähän ei itse asiassa tätä ennen Lähi-idän alueella ollakaan nähty. Mutta tilanne 500 vuonna Persian valtakunnan kukoistuskaudella. Ja tässä vaiheessa mitään itsenäistä israelilaista valtiota ei ole olemassa. Akemenidien Persia kestää sen parisen sataa vuotta, kunnes sitten makedonialaiset Aleksanteri Suuren johdolla sen lyövät ja valloittavat. Ja jälleen kerran isännät sitten tuolla Levantin eli Itäisen Välimeren piirissä vaihtuvat. Tästä alkaa aikakausi, jossa tämä vanhan juutalaisalueen vaikutuspiiriin tulee kreikkalaisia vaikutteita, alkaa hellenistinen aikakausi, Lähi-Itään perustetaan ja kehittyy kreikkalaisia kaupunkeja ja kreikkalaisvaikutus vahvistuu. Aleksanteri Suuren valtakunta on kuitenkin hyvin lyhytaikainen. Se hajoaa hyvin nopeasti hänen kuolemansa jälkeen ja tuossa ylempänä nähdään sitten tilanne 300 ajanlaskun alkua. Tuolloin nämä juutalaisvalta-alueet jäävät sitten Seleukidien valtakuntaan, tämä itäinen keltaisella näkyvä suurvalta, joka ulottuu sieltä nykyisen Afganistanin ja Intian niemimaan alueelta Anatoliaan ja Välimeren rannikolle. Kuitenkin Seleukidien mahtava haastaja on sitten lounaassa Ptolemaiosten Egypti, ja 270 tilanne näyttäytyykin sillä tavalla, että Ptolemaiosten valtakunnan ulottuvuus on siellä sitten Välimeren alueen piirillä syvempänä. Ja tässäkin näemme sen, että tämäkään tilanne ei mahdollista mitään juutalaisvaltion nousua sieltä, kun suurvallat taistelevat alueen hallinnasta. Historiallisestihan itse asiassa Gaasa, joka on näin 2023 on jälleen kerran maailman huomion keskipisteenä, niin se on sellainen rajakohta. Onko tämä Gaasan alue
kuuluuko se Egyptiin vai onko se sitten eteläisin jonkun siinä pohjoisessa olevan valtion tai niin vallassa. Mutta näin sinne juutalaiset jäävät suurvaltakamppailuihin jalkoihin ja tämä hellenistinen aikakausi on itse asiassa juutalaisuudelle monella tavallakin hyvin merkittävää ja konfliktit näiden polyteististen hellenististen valtioiden kanssa alkavat sitten tässä vaiheessa kuplia ja pulputtaa. Aikakautta, joka alkaa siitä, kun persialaisten tuella rakennetaan hävitetty Jerusalemin temppeli uudelleen vuonna 516 ja siitä sitten ensimmäisellä dialla nähtyyn roomalaisten temppelin tuhoamiseen. Tätä kutsutaan toisen temppelin ajaksi. Se on juutalaisten historiassa erittäin tärkeä, lähes 600 vuotta kestänyt ajanjakso, mutta monelta osin myöskin heidän historiassaan sangen traaginen aikakausi. Jos me katsomme edeltävää tilannetta, niin alueella sijaitsi 2 tällaista itsenäistä juutalaisvaltiota, Israel ja Judea tai Juuda. Näistä Israel sijaitsi pohjoisempana ja se oli tällainen luonnonoloiltaan maataloudelle ja muulle suotuisampi alue, hyvät yhteydet sinne Lähi-idän suunnalle ja myöskin rannikkoseutuja. Mutta tämä alue oli myöskin maantieteellisesti haavoittuvampi ja tämä Israelin tarina loppuu sitten assyrialaisvalloitukseen vuonna 722. Judea, joka sijaitsi etelässä huomattavasti karummalla alueella, mutta myöskin vuoristoisemmalla alueella ja oli helpommin puolustettava, se puolestaan pysyi itsenäisenä valtakuntana vuoteen 597 saakka ennen ajanlaskun alkua. Ja näihin assyrialaisten babylonialaisten valloituksiin sitten päättyy Israelin ja juutalaisten historia tällaisina itsenäisinä valtiollisina toimijoina. Jerusalemin temppeli tosiaan hävitetään babylonialaisten toimesta ja 516 se jälleen rakennetaan. Tämä persialaisvalta tosiaan on suotuisa, mutta heidän jälkeensä tulleet makedonialaiset, niin heidän kanssaan juutalaisten välit ovat huomattavastikin hankalampia. Nämä seleukidit, jotka sitten seuraavat Aleksanteri Suurta, niin heidän aikakaudellaan sitten tämä toisaalta syntyy sellainen kahtalainen konfliktia aiheuttava kehityskulku, eli juutalaiset uskonnolliset vaikuttajat alkavat hermostua ja huolestua tällaista hellenistisesta vaikutuksesta, polyteistiset kultit ja niin edelleen, sekä sitten näistä kreikkalaisvaikutteiden leviämisestä, ja toisaalta sitten seleukidit huolestuvat siitä, että kun on olemassa tällainen selkeä oma etninen ryhmänsä, joka on uskonnollisesti hyvin erilainen ja voisi sanoa, että uskonnollisesti jopa vihamielinen, niin syntyy sellainen vastakkainasettelu, joka sitten leimahtaa niin sanottuna makkabealaiskapinana. Seleukidien valtakunta tuon kapinan alkaessa vuonna 168 on jo voimakkaasti heikentynyt. Se on menettänyt laajoja alueita idässä, Välimeren piirissä on puolestaan noussut jo uusi suurvalta, Rooman tasavalta, joka on noussut läntisillä alueilla jo ehdottomaan johtoasemaan, mutta työntynyt myös syvälle itään. Tämä makkabealaiskapina on sellainen, että seleukidit eivät onnistu sitä tukahduttamaan ja tosiasiallisesti joutuvat hyväksymään sen, että vaikka muodollisesti eivät tätä tilannetta tunnustakaan, niin näillä juutalaisalueille on syntynyt alue, jossa seleukidien valta on hyvin muodollista ja pinnallista. Rooma puolestaan sekaantuu idän tapahtumiin ja tunnustaa vuonna 139 tai noin vuonna 139 tämän juutalaisdynastian oikeuden hallita näitä alueita. Täyttä itsenäisyyttä tällä valtiolla ei ole, mutta syntyy sellainen tilanne, jossa on tosiasiallisesti enemmän tai vähemmän autonominen valtakunta tämän Seleukidin valtakunnan sisällä.
Tässä vaiheessa Seleukidien valtakunta oli jo melko lailla vapaassa pudotuksessa. Se menetti alueita idässä, 141 menetettiin Seleukia, tärkeä kaupunki Mesopotamiassa, ympäröivine seutuinen nykyisen Bagdadin suunnalla, ja Seleukidit joutuivat pysyvästi tällaiselle puolustuskannalle. 60-luvulla sitten ennen ajanlaskun alkua roomalaiset työntyivät sitten Lähi-idän alueelle valloittaen Antiokia ja 64 vuoden tietämissä valloittivat sitten lopulta nämä Seleukidien valtakunnan viimeiset jäänteet. Juutalaiset olivat ylläpitäneet suoria suhteita Rooman valtakuntaan, mutta tämä tilanne johti myöskin epävakauteen tämän juutalaisvaltion sisällä, joka suistui sitten sisällissotaan vuonna 67 ennen ajanlaskun alkua. Roomalaiset olivat tuossa vaiheessa jo vauhdilla laittamassa Levantin alueen asioita uusiksi ja niinpä sitten heidän tuellansa sitten Herodes, eli Herodes Suuri, syrjäytti sitten tämän vanhan dynastian ja nousi sisällissodan myötä sitten valta-asemaan. Tämänkään jälkeen ei syntynyt mitään itsenäistä juutalaisvaltiota. Herodes itsehän ei muuten ollut juutalainen, vaan tästä valtakunnasta tuli nimeltänsä Judea, ja siitä tuli Rooman tällainen klienttivaltakunta, joka tunnusti sitten Rooman valtakunnan ylivalta-aseman, mutta oli muodollisesti jollakin tavalla itsenäinen kuitenkin. Herodes kuoli, ja kun sitten häntä seuranneet hänen poikansa olivat kyvyttömiä hallitsemaan kunnolla, oli vakavia vaikeuksia ja levottomuuksia, niin keisari Augustuksen määräyksellä vuonna 6 ajanlaskun alun jälkeen alueesta julistettiin Rooman provinssi ja siitä tulikin Judean provinssi. Tämän muutoksen myötä, jossa siis lakkautettiin itsenäisyyden rippeekin alueelta, niin itse asiassa syynä olivat ainakin, mitä tiedämme, se, että tämä kelvoton hallinto, niin paikalliset asukkaat vetosivat Rooman valtakuntaa uudelleenjärjestelyn osalta. Myöhäisen tasavallan aikana ja tässä sitten ajanlaskun alun jälkeen tällaista tapahtui, että alueita itse asiassa vapaaehtoisesti liittyi Rooman valtakuntaan. Roomalaisvalta vakiintui alun alkaen sujuvasti ja verrattain kivuttomasti. Roomalaisvallan myötä myöskin nämä levottomuudet ja sodat lakkasivat alueella, mutta itse asiassa verrattain nopeasti aivan samat asiat alkoivat hiertää juutalaisten ja roomalaisten välillä kuin mitkä olivat hiertäneet sitten juutalaisten ja hellenististen hallitsijoiden välillä. Tämä Rooman vallan alku itse asiassa osoittautuukin sitten hyvin levottomaksi ajaksi, sillä juutalaiset kapinoivat roomalaisvaltaa vastaan, jos tilaisuus sellaiseen tuli. Ensimmäinen laaja kapina leimahti roomalaisvaltaa vastaan vuonna 66 ajanlaskun alun jälkeen. Se kesti joko vuoteen 73 tai 74 saakka. Sen taustalla oli juutalaisryhmä, jota kutsuttiin selooteiksi. Nämä olivat radikaaleja juutalaisia, jotka halusivat ajaa ei-juutalaiset alueelta pois ja kannattivat sotilaallista aseellista vastarintaa roomalaisia vastaan. Selootit myöskin murhasivat hyvin näyttävästikin roomalaisten kanssa yhteistyössä olleita juutalaisia ja pyrkivät radikalisoimaan väestöä. Seloottien tausta meni paljon kauemmaksi kuitenkin. Voidaan sanoa, että alkukehitys alkoi sieltä makkabealaiskapinasta toiselta vuosisadalta ennen ajanlaskun alkua. Tämän nimityksen heille kuitenkin antoi juutalainen historioitsija Josefus, joka käsitteli tätä ensimmäistä juutalaissotaa aikalaisnäkökulmasta käsin. Ryhmittymänä he nousevat esille sellaisena yhtenäisenä toimijana Herodes Suuren aikana, eli 37-4 ennen ajanlaskun alkua. Ja nämä selootit onnistuivat sitten tavoitteessa ja onnistuivat
lietsomaan vastakkainasettelua. He vastustivat Rooman hallintoa, sen verotusta, väestönlaskentatoimia, juutalaisten alistamiseen tähtäviä toimia ja niin edelleen. Pienempiä kansannousuja oli aikaisemminkin ja lopullinen leimahdus sitten vuonna 1966. Selotit voidaan kääntää nimityksenä tällaisena niin kuin kiivailijaksi tai intohimoiseksi seuraajaksi, fanaatikoksi ja niin edelleen. 66 sitten Juudeassa leimahti ja tähän Rooma reagoi rajusti. Rooman valtakunnan alueellahan oli ollut muuallakin kapinoita ja tällainen ei kerta kaikkiaan ollut hyväksyttävää. Roomalaisten vastareaktio oli raju. 70 Jerusalemin temppeli ryöstettiin ja sieltä saturyöstösaalissa sitten lähetettiin Roomaan triumfia varten. Loppunäytös sitten nähtiin 72-73, kun nämä fanaatikot saarrettiin Masadan linnoitusvuorelle. Se oli sellainen vuoren päälle rakennettu palatsi kautta linnoituskompleksi, jota roomalaiset piirittivät rakentaen valtavan tällaisen rampin, jolla siitä tasangolta saatiin muurin vierelle rakennettua reitti, jota pitkin voitiin sotakoneet sitten tuoda siihen. Masadan piiritys, se oli roomalaisille merkittävä voimanponnistus, mutta juutalaisessa historiassa se oli hyvin tärkeää. Nämä selotit lopulta sitten surmasivat perheensä ja sitten itsensä, ja ennen kuin roomalaiset pystyivät linnoituksen valloittamaan, ja tästä sitten tuli tällaisen juutalaisen nationalismin, juutalaisen uhmakkuuden ja ylivoimaisen vihollisen edessä symboli ja hyvin tärkeä tällainen identiteettitekijä. Tänäkin päivänä itse asiassa tämä Masadan linnoituksella on merkittävä rooli juutalaisuudessa ja sellaisen sotilashistorian kuriositeettina voidaan todeta, että Israelin laskuvarjojoukkojen sotilaat antavat tämän sotilasvalansa Masadan linnoituksessa, jossa selotit kohtasivat ylivoimaisen roomalaisen armeijan ja taistelivat melkein loppuun saakka. Roomassa tämä ajanjakso ensimmäisen juutalaissodan aikaan sattuu siihen, missä keisari Nero menettää valta-asemansa. Hän tekee itsemurhan vuonna 1969 ja kyseistä vuotta kutsutaan nimellä 4 keisarin vuosi. Ja siitä tosiaan voittajana selviää Vespasianus, josta tulee uusi keisari. Ja Vespasianuksen poika Domitianus oli tosiaan tämän Tiituksen riemukaaren pystyttäjä. Tämä roomalaisten voitto idässä ei kuitenkaan rauhoittanut tilannetta ja itse asiassa monet ongelmat jäävät kytemään aivan entisellä tavalla pinnan alle. Seuraava leimahdus sitten nähtiin Kyproksella. Tämä on sellainen unohdettu sivunäyttämö näissä juutalaissodissa ja siellä Kiitoksen kaupungissa leimahti kapina roomalaisia vastaan. Tämä levisi sitten muillekin alueille Kyproksella ja myöskin Egyptin suunnalle, missä oli juutalaista väestöä, ja tähän liittyy myös paikallisia. Tämä tukahdutettiin sotilaallisella voimalla, mutta tämä kiitoskapina itse asiassa se ei oikein ratkaissut yhtään mitään. Se kärjisti entisestään sitten juutalaisten ja roomalaisten välejä. Huomattavaa on myöskin se, että tässä vaiheessa me puhutaan ajasta, jolloin myös nämä ensimmäiset kristittyjen vastaiset vainot ovat käynnistyneet ja tietyllä tavalla roomalaisten keskuudessa leviää tällainen epäluulo näitä idän monoteisteja kohtaan. Tultaessa toiselle vuosisadalle elettiin Pax Romanan Rooman rauhan aikakautta. Tällainen Rooman valtakunnan kukoistusaika, jolloin valtakunta saavutti myös suurimmat rajansa. Vuonna 117 Rooma hallitsi myöskin Mesopotamia-aluetta ja ulottui aina sinne Persianlahden rannikolle saakka nykyisen Kuwaitin valtion alueella. Nämä itäiset valloitukset kuitenkin Rooma hylkäsi helpommin puolustettavien rajojen takia, koska siellä oli laajoja kapinoita ja keisarivallan
vaihdoksen myötä ei ollut haluja sitoutua sitten sotatoimiin, joita näiden alueiden rauhoittaminen olisi vaatinut. Rooma oli yleisellä tasolla syvässä rauhantilassa, ulkorajat rauhallisia ja sisäisesti tilanne oli myöskin verrattain hyvää. Rooman valtakunnan näkökulmasta oli kuitenkin hyvin ongelmallista se, että oli tällainen vihamielinen vähemmistö, vihamielinen väestö siellä idän suunnalla, joka uskonnollisesti oli vihamielinen, ja tähän Rooma sitten reagoi hyvin perinroomalaisella tavalla. Juudean aluetta ryhdyttiin sitten kytkemään tiiviimmin Rooman valtakunnan piiriin, ja keisari Hadrianus, joka oli tällainen, voisi sanoa, että hyvin hellenistinen hallitsija, päätti sitten rakentaa Jerusalemin Jupiterin temppelin. Tämä oli juutalaisille liikaa. Simon bar Kokhman johdolla sitten syttyi verinen kapina vuonna 132, ja tässä nähtiinkin sitten tälle alueelle, jopa tämän alueen mittapuulla poikkeuksellisen raaka ja julma sota. Tämä sota päättyi vain 3 vuotta myöhemmin vuonna 135, jossa Jerusalemin kaupunki tuhottiin. Vaikutukset olivat muuallakin dramaattisia, nimittäin arkeologisissa löydöissä havaitaan, että lähes kaikilla alueilla, mitä tutkitaan, kaikilla asutuskeskuksilla, oli kyse kaupungista tai kylistä, nähdään tuona aikana tuhojen jälkeä ja jopa suoranaisen hävittämisen jälkiä. Sotatoimiin osallistui kaiken kaikkiaan 12 legioonaa, huomattava osa Rooman valtakunnan armeijasta, jos mietitään sitä, että suurvalta-aikana vahvuus oli noin 30 tai tyypillisesti vähän alle 30 legioonaa. Ja juutalaisilta kiellettiin pääsy sitten Jerusalemin kaupunkiin tämän kapinan jälkeen. Tämän toisen juutalaissodan vaikutukset olivat todella dramaattisia. Sen myötä juutalaisia sitten karkotettiin ja siirtyi valtakunnan muille alueille, mutta myöskin Rooman valtakunnan ulkopuolellekin. Itse asiassa huomattavilta osin nämä 2 ensimmäistä vuosisataa ajanlaskun alun jälkeen, niin sillä aikana juutalaiset levittäytyvät uusille alueille. Tosin huomioarvoissa on se, että myöskin siellä idässä oli vanhoja juutalaisvähemmistöjä, jotka tämän Babylonin vankeuden niin sanotun aikana olivat sinne siirtyneet. Uskontonahan juutalaisuus myöskin antiikin maailmassa levisi etelämpänä Arabian niemimaalla, siihen sitten käännyttiin. Tämä antiikin aikakausihan oli tällainen nousevien monoteististen uskontojen kilpailuaikaa myöskin. Tämä toinen juutalaiskapina, silloin tosiaan Jerusalem hävitettiin, juutalaisia kiellettiin sinne asettumasta, suuria määriä ihmisiä surmattiin. Aikalaishistorioitsijoiden puolesta on ilmoitettu sellaisia lukemia kuin yli 500 000 kuollutta. Joka tapauksessa puhutaan sadoista tuhansista ja massiivisesta väestötuhosta. Tämän myötä sitten näillä vanhoilla juutalaisten asuinalueilla juutalaisista itse asiassa tuli vähemmistö, ja tämä tilanne sitten pysyi tällaisena aina 1900-luvulle saakka. Tietysti paikoin tilanne oli sellainen, että juutalaiset saattoivat olla yksittäisessä kylässä tai pienellä alueella tai pikkukaupungissa enemmistönä. Kaikki alueet eivät todellakaan autioituneet, mutta sellaisen juutalaisen Levanten historia siinä mielessä, että nämä olisivat olleet merkityksellisillä alueilla enemmistöväestönä, se katkeaa näihin juutalaissotiin ja ennen kaikkea tähän toiseen juutalaissotaan, jonka tuhot ovat suorastaan massiivisia. Tämä toinen temppeli, mikä roomalaiset vuonna 70 hävittävät, sillä on myöskin merkitystä uskonnon kehityksen kannalta, koska sen myötä sitten juutalaisuudessa synagogien merkitys niin tällaisena yhteisöjen keskipisteenä kuin sitten uskonnollisessa elämässä vahvistuu. Itse asiassa juutalaisuuden leviämisen näkökulmasta sinänsähän tämä juutalaisten levittäytyminen uusille alueille on verrattain merkittävää.
Kristinusko myöskin kehittyy nimenomaan juutalaisena reformiliikkeenä alun alkaen, ja missä vaiheessa siitä tulee uusi uskonto on aivan oma aiheensa, mutta kristinuskohan lähtee leviämään ennen kaikkea juutalaisyhteisöjen piirissä. Ja kun ensimmäisellä vuosisadalla ja toisella vuosisadalla nämä juutalaisyhteisöt ovat levittäytyneet pitkin ja poikin Rooman valtakuntaa sen ulkopuolelle, niin tällä on suuri merkitys siinä, että kuinka kristinusko alkaa saavuttamaan merkittävää asemaansa. Roomalaiset myös tekevät perinroomalaisesti sen, että halutaan pyyhkäistä tällaiset ikävät asiat historian hämäriin. Juudean provinssi lakkautetaan vuonna 135 tämän toisen juutalaissodan myötä ja tilalle perustetaan sitten Syyria-Palestiinan provinssi. Palestiinahan etymologisesti tulee filistealaisista, Kyprokselta alun alkaen olevasta kansastahan on kyse nämä raamatun juutalaiset viholliset. Tarkalleen ottaen ei tiedetä, miksi roomalaiset nyt tällaisen uudelleen nimityksen tekevät. Todennäköisesti taustalla on se, että halutaan häivyttää tämän alueen juutalaista historiaa. Jerusalemikin nimittäin nimitetään uudelleen Ailia Kapitoliaaniksi, ja vaikka tämä nimitys ei koskaan paikallisten keskuudessa laajan käyttöön ilmeisesti tule, niin tämäkin alleviivaa sitä, että halutaan tehdä tämmöinen katkos tähän vanhaan historiaan. Ja mikä on roomalaisille hyvin poikkeuksellinen ratkaisu ja kertoo siitä, kuinka vakavasti he asiaan suhtautuvat ja kuinka brutaaleihin keinoihin ovat valmiita, niin tänne Jerusalemiin tai uudelleen nimettyyn Jerusalemiin, sinne juutalaisilta kielletään ehdottomasti pääsy. Juutalainen, joka sinne tulee, häntä uhkaa kuolemaan rangaistus. Ja tietyltä osin voidaankin sanoa, että roomalaisten tavoitteet toteutuvat ja niin he onnistuvat hävittämään tällaisen nationalistisen liikehdinnän, joka pyrkii itsenäiseen valtioon. Hebreakin kuolee viimeistään 400-luvun aikana ajanlaskun alun jälkeen tällaisena arkikielenä ja käyttökielenä, ja riippuen siitä, missä juutalaiset asuvat, niin he omaksuvat tämän valtakielen. Hebreahan itse asiassa, jota aletaan 1800-luvulla sitten elvyttämään, niin se selviää tällaisena liturgisena kielenä. Eli uskonnollisena kielenä ja uskonnollisten rituaalien kielenä se säilyy. Uskon oppineet pystyvät lukemaan vanhoja tekstejä ja lukevat ja tulkitsevat niitä, mutta arjen käyttökielenä on sitten se paikallinen kieli, ja Lähi-idän kontekstissa sitten aikanansa tietysti tärkeimmäksi nousee arabia. Tämä hebrean uudelleen herääminen käyttökielenä, tämä on itse asiassa tämmöisen kielen elvytyksen näkökulmasta ainoa tämmöinen todella laaja, onnistunut kielen uudelleen elvytys. Nykyhebrea ei se ole todellakaan sama kieli, mitä puhuttiin joskus 200-luvulla ajanlaskualun jälkeen, jolloin kiistatta vielä kieli oli laajassa käytössä ja elävä puhekieli, mutta se on tällainen modernisoitu kieli 1800-luvulla monelta osin luotu, mutta se on ainoa tällainen kieli, joka on sieltä haudan takaa melkeinpä toki liturgisena kielenä selvinä noussut miljoonien ihmisien äidinkieleksi. Hyvin poikkeuksellinen juttu itse asiassa kielten historiassa, siis täysin ainutlaatuinen. Rooma jaetaan kahtia vuonna 395 ajanlaskun alun jälkeen, ja Itä-Rooma eli Bysantti perii sitten nämä juutalaisille aikanansa kuuluneet alueet. Edelleenkin levottomuuksia ja ongelmia on, mutta Bysantin valtakuntaa vastaan juutalaiset eivät enää mitään laajempaa kansannousua pysty tekemään. Idässähän sitten tämä tilanne on sellainen, että siellä sitten nähdään kahden suurvallan voimakasta vastakkainasettelua, eli Sassanidien Persia ja Bysantin väliset sodat, jotka ovat varsinkin 500-luvulla ajanlaskun alun jälkeen todella verisiä. Bysantin ja Persian sodat myöskin saavat tällaisen uskonnollisen vireen, kun zarathustralaisuudesta tulee myöhäisantiikin aikaan ensin tällainen valtionuskonto, mutta lopulta myöskin keino sitten keskusvallalle yhtenäistää valtiota. Bysantti taas
se mikä myöhemmin kehittyy ortodoksiseksi kristinuskoksi, alkaa myöskin ajamaan tämmöistä puhdasoppista kristinuskoa, ja tämä jyrkentää sitten jakolinjoja Lähi-idässä. Ongelma kuitenkin on se, että ne ryhmät, jotka joko eivät ole ortodoksisia kristittyjä tai zarathustralaisia, niin kuin suurin osa Lähi-idän kristityistä, tai sitten vaikkapa juutalaiset, niin heille nämä molemmat suurvallat näyttäytyvät uskonnollisesti ahdasmielisinä ja jopa sortavina. Niinpä sitten 500-luvun sodat, jotka heikentävät voimakkaasti molempia valtioita, siis sotaonni suosii milloin kumpaakin. Persialaisetkin itse asiassa kertaalleen ryöstävät Jerusalemia ja vievät tämän Jeesuksen ristin itään sotasaaliina ja etenevät aina Konstantinopolin porteille saakka, kunnes sitten taas bysantilaiset onnistuvat vastahyökkäyksessä. Niin nämä sodat heikentävät näitä suurvaltoja ja sitten näiden valtioiden politiikkaa omaksuttu uskonnollinen ahdasmielisyys vieraannuttaa vähemmistöjä. Niin kun sitten profeetta Muhammed onnistuu yhdistämään islamin uskolla Arabian niemimaan ja häntä seuraavat sitten kalifit, heidän johdollaan vyöryvät nämä muslimi-arabien armeijat sitten Byzanttia ja Persia vastaan, niin nämä valloittajat suuressa osassa Lähi-Itää mukaan lukien sitten tämä Pyhänmaan alue, Jerusalem ja niin edelleen, niin huomattavalle osalle paikallista väestöä tämä vallanvaihto ei ole millään tavalla epäsuotuisa. Arabit valloittavat Jerusalemin 636, 637, 38 niin piirityksen jälkeen. Ja ainakin jos kristittyjä lähteitä uskotaan, niin juutalaiset tekevät sitten yhteistyötä näiden arabivallottajien kanssa ja syyttävätpä jotkut bysanttilaiset lähteet heitä suoranaisesta maanpetoksesta. Mutta huomioarvoisa on se, että suurelle osalle näitä Lähi-idän ryhmiä arabivalloitus parantaa tilannetta, koska nämä vanhat valtakunnat, Sassanidien Persia ja Itä-Rooma eli Bysantti olivat erityisesti uskonnollisesti huomattavasti ahdasmielisempiä kuin sitten nämä muslimivalloittajat, jotka olivat verrattain suvaitsevaisia ja sallivat juutalaisille ja kristityille uskonnonvapauden, kunhan nämä hyväksyivät alisteisen asemansa ja maksoivat veroa. Tosin historia toistaa itseään, tai väärinhän se on sanottu, enemmänkin kyse on ihmisistä, jotka toimivat ihmisille tyypillisellä tavalla, niin kyllähän ne ongelmat sitten myöskin muslimien ja juutalaisten välillä aikanansa alkavat, mutta niin 600-luvun ensimmäisellä puoliskolla roomalaisvalta päättyy Lähi-idässä, juutalaiset alueet jäävät sitten muslimien valtaan. Tähän tulee muutos kuitenkin reilu 400 vuotta myöhemmin, kun ensimmäisen ristiretken myötä sitten eurooppalaiset taas palaavat näille alueille ja parisensataa vuotta sitten ainakin osassa näitä alueita on sitten näitä niin sanottuja ristiretkeläisvaltioita. Mutta tämän pituinen tarina tällä kertaa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan ja Lähi-idän historiaan liittyen videoita sitten tässä lopuksi linkkejä.